sitten heti kun palaa muualta käynti. Kahtokaa. Toimii heti kun yöllä. Nytkinkin perkele pelaa vaikka itse teis. No tuo Aleksi vähän apuuna siinä. Vai mitä Aleksi sanoo? Niin. Niin. On ne vielä pikkuhommaa, pitää ruveta kahtoa mitä siihen tehdään vielä. Vielä vähän värkkää mistä siinä on, mutta kyllä se siihen. Saatiin nyt se ainakin tähän, että pääsi koeajaahan, niin se on jo paljon. No niin, siinä oli lauantaille tämmöstä pikku puuhaa. Pannaan varmasti tänä päivänä, vei vaan tupaahan se, niin kahtot. No niin, moi.